tapauksessa hyvä yhdistelmä. Kaksoisluuts, kaksoistulppi. Kolmoislip onnistuu hienosti. Samoin upea onnistuminen kolmoisvitissä. Vaivaton. Hyvälle liukukaarelle tuleva. Kaksoisluts. Hyvästä vauhdista. Kaksoisaksel Euler, kaksoisflippi. Askelsarjassa näkyy linnean hienosti laajentunut liikekieli ja hyviä ojennuksia. Upea vauhdin nosto tähän koreografiseen liikesarjaan. Se lipsahtaa yksyishypyksi. Hiukan helpotuksia jäi teknisesti linjaan ohjelmaan, mutta hän on kuitenkin suoriutunut täällä Finlandia Trofissa aikuisten sarjassa. Hienosti. Linnea pystyy suorituksessaan jo tuollaiseen ilmeikkäiseen läsnäoloon. Ja tuossa kolmoisflip kolmoistulpissa hiukkasen kierrospuutetta flipissä. Riitti on puhdas ja hienosti siitä alastulokaarelta suoraan pyörähtäviin siirtymiin.
tämä kolmen hypyn yhdistelmä oli myös rytmikäs, etenevä ja puhdas. Espoon jäätaitureissa Linneaa valmentaa kokenut Virpi Horttana. Vapaa-ohjelman pisteet jäävät hiukan alle 198-23. Yhteispisteet 151-48. Linnea menee tässä vaiheessa kilpailun kärkeen.